Moi Sari. Moi Anne. Mitä sulle kuuluu? Oikein hyvä, kiitos. Entä sulle? Oikein hyvää, kiitos. Alkaa pikkusen olla kisaväsymystä tämän koronan kanssa, Niin on. mutta pitää yrittää sit löytää semmoisia keinoja, millä tukee sitä jaksamista. Sari, sä oot Helsingin yliopiston rehtori ja yliopistopedagogiikan professori ja koulutukselta sä oot psykologi. Minkälaisia ajatuksia sulla on, että tämmöisessä niin kuin poikkeustilanteessa, että miten meistä jokainen voisi tukea sitä niin kuin omaa mielen hyvinvointia ja sitä omaa oppimista? No, tämä tilannehan on tosi haasteellinen sen takia, että kun oppiminenhan ei missään tapauksessa tapahdu vakuumissa. Et ei ole olemassa sellaista oppimistilannetta, että on opiskelija ja hänen aivonsa ja joku materiaali, mitä joutuu opiskelemaan. Kun oppimiseen vaikuttaa kaikki se, mitä opiskelijalla itsellään on, mutta se ympäristö, fyysinen ympäristö, missä ollaan kanssaopiskelijat, opettajat, ja nyt sitten, miten me toimitaan tällaisessa tilanteessa, kun tämä kaikki muu puuttuu. Miten opiskelija saisi sellaisen tunteen edes, että on muitakin tässä samassa tilanteessa. Voisi saada hyviä käytäntöjä kavereilta, uskaltaisi kertoa siitä, että jos on vaikeaa, ja pohtia sitä esimerkiksi vaihtelua siihen turruttavaan rutiiniin. Mitkä on sellaisia asioita, miten yliopisto voi tukea opiskelijoita? Minkälaisia palveluita tai vinkkejä tai muuta niin kuin me ihan käytännössä tarjotaan? No, tämä on varmaan 1 000 000 euron paikka. Tätä on mietitty ihan silloin maaliskuusta lähtien, että mitä kaikkea me voidaan tehdä. Ja ollaan oltu yhteydessä Hyyn kanssa viikoittain silloin alkutaipaleella. Opintopsykologit ottaa vastaan verkossa. Meillä on aika hyvät mun mielestä erilaiset sivustot siitä, että mitä kaikkea vinkkejä, neuvoja, mistä löytyy tukea. Meillä on yliopistopastorit, jotka voi auttaa tässä asiassa. Ja sitten meillä on tietysti niin kuin tuutorit, opettajatuutorit, koko koulutusohjelmien neuvontahenkilökunta, että tavallaan niin kuin sitä apua löytyy, mutta kun me nähdään se tällainen polarisaatio, että me tiedetään, että osa opiskelijoista nauttii tästä tilanteesta. Sitten me tiedetään, että aika suuri osa opiskelijoista selviää oikein hyvin, mutta kokee sen kuitenkin raskaaksi ja vaikeaksi. Mutta eniten huolissani olen siitä porukasta, jolla niinku selkeästi on sellainen tunne, että en selviä yksin. Mä toivoisin sitä, että opiskelijat uskaltaisi kertoa tunteistaan. Ja sitten mä toivoisin, että se keskustelu olisi sellaista, että tämä on tosi vaikeaa, mutta mitä voin tehdä? Ja mitä joku toinen on tehnyt, jota mä voisin kokeilla. Miten sitten tulevaisuus? Miltä se yliopiston arki näyttää? Mä toivoisin, että se tulevaisuus olisi jonkinlainen hyvä, mutta myös suunniteltu yhdistelmä sitä, että mitä me ollaan opittu tässä koronasulun aikaan, mitä kaikkea hyvää siinä digitalisaatiossa on, joka lisää joustoa. Kyllähän me ollaan kaikki huomattu, että me tarvitaan toisiamme. Yksin me ei pärjätä ja vaikka pärjättäisikin, niin me tykätään siitä, että meillä on ihmisiä ympärillä. Me emme koskaan muutu digitaaliseksi yliopistoksi, se on ihan selvää. Mutta ajattelisin, että sitä vanhaa ei ole enää olemassa ja sitten jonkinlainen niin kuin sopiva balanssi näistä niin kuin 2 eri maailmasta, missä me ollaan nyt oltu, niin siltä se mun mielestä näyttää. Kiitos Sari Juttutpakiosta. Kiitos Anne.